Kunoa herra! Haluatteko kenties pizzaa? Oi että, meillä ei ole enää pizzaa. Valitettavasti kaikki on mennyt. No, voin kyllä tarjota teille hieman leivän kättyä, jos se teille kelpaa. Olen hyvin pahoillani. Minä luulin, että meillä olisi ollut pizzaa, mutta se olikin loppu. Voi miten hirveänä tämä on. Suokaa anteeksi, herra. Minä kyllä teen kaikkeni, että saan teille järjestettyä sitä. Kyllä. Kiitos. Takeru, mikä sinulla on? Takeru, älä itke. Patamon. Mikä se on? Ottakaa se pois. Se on hirviö, se on kamala. Niinpä niin. Näinhän se menee. Eipä siinä mitään muuta. Kaikki saavat minun hapansilakkapihviä. Herra, oikein hyvää päivää. Tervetuloa. Ihan kiva. Juu, ei. Näin se menee. Janus, oletko se sinä oikeasti? Lopettakaa! En kestä valoa. Pahuksen malo. Minun täytyy päästä pois täältä äkkiä. Olen Lady Dracula. Janus. Oi saatanan pyhän hengen nimeen. Me rukoilemme sinun puolestanne. Voi Janus. Olen kiinnostunut. Järjestäkää minulle tapaaminen hänen kanssaan. Takaja Todoroki, haluatko olla kilpa-ajaja? Tässä vielä voitais keksiä. Ui että, oikein kiva juttu. Mistä te keksitte tänne tulla? Joo, ihan vaan tämmösiä nopeita. Ihan nopeita vaan snippettejä. Mitä? Päästäkää minut alas täältä! Se on juuri oikein sinulle, Snipper. Saat pysytellä siellä hetken aikaa. Päästäkää minut alas! Devimon! Valitut lapset. Ette pysty vastustamaan tämän kaikkein pimeyden pahuuden voimia. Joo. Näin, ihan vaan tämmöstä nopeeta vaan tämmöstä näin, ihan pikku hassuttelua vaan meikäläinen tässä. Meikäläinen tässä vaan niin ajatteli ihan vaan nopeasti. Et ei sen kummempaa nopeasti, vaan meikäläinen miettis vaan näitä tämmösiä